olla, että täällä on niitä, jotka turhaa huolta kovasti kantavat, ja niitä, joilla on todellistakin huolta. Ja kummastakin meidät tahdottaisiin vapauttaa. Kerran Jeesus oli puhunut koko päivän murehien murtamille. Ja kun ilta tuli ja nämä olivat nälkäisiä, niin hän mursi heille vielä leipää. Ja jotenkin tuo kuva on jäänyt sydämeeni. Sehän tapahtui Gennesaretin järven rannalla auringon laskiessa vastapäätä sinne Gennesaretin laakson taakse, yli tuon lasisen järven. Ja Jeesus otti leivän, siunasi ja mursi. Ja näin hän tekee aina. Aivan niin kuin isäntä tekee hurskaassa perheessä, pyhässä maassa, hän ottaa leivän, kohottaa sen ja murtaa ja siunaa. Ja hän antaa jokaiselle perheen jäsenelle oman murretun palansa. Ja voitte kuvitella, kuinka pienet pojat, jotka ovat toisella puolella ja tytöt toisella puolella, kuinka niiden kasvot ovat niin kuin naantalin keksi. He ovat onnellisia, koska he saavat oman palansa. Mutta aina kun Jeesus hoitaa meitä, hän siunaa ja murtaa. Ja murtaessaan hän siunaa. Hän murtaa meitä omiansa. Sana siunata on muuten pyhän maan kielellä levareh, eli tarkalleen panna polville. Kun me kohtaamme Jumalan pyhyyden, meidät pannaan polville. Ja polviasennossa me saamme kohdata siunauksen. Kun tämän päivän kotiläksy puhuu kaikista ja kaikille, niin me voimme saada siunauksen vain silloin, kun suostumme kuulemaan sanaa. Silloinkin, kun se käy kohti. Määrätyssä mielessä tämä osa, minkä olemme jo kuulleet, on inhimillisin kohta tässä koko kärsivän Herran palvelijan kuvauksessa. Eikä suinkaan ole mikään sattuma, että tuo Etiopian hoviherra oli pysähtynyt juuri tämän jakeen eteen. Ehkä hän kohtasi siinä itsensä, niin kuin lammas. Hänet viedään teuraaksi, ja niin kuin karitsa hän on ääneti keritsijänsä edessä, niin ei hänkään suutansa avaa. Ja kun Filippus oli saanut selittää tämän kohdan ja julistaa evankeliumia Jeesuksesta, niin silloin tuo hoviherra jatkoi matkaansa iloiten. Hän löysi itsensä sanasta. Myöskin Pietari, joka oli kokenut suuren murtumisen Jeesuksen katseen edessä, rakasti juuri tätä kärsivän Herran palvelijan kuvauksen osaa. Ja hän kirjoitti, hän itse kantoi meidän syntimme ruumiissaan ristin puuhun, että me synnistä pois kuolleina eläisimme vanhurskaudelle, ja hänen haavainsa kautta te olette paratut,
sillä te olitte eksyksissä niin kuin lampaat, mutta nyt te olette palanneet sielujenne paimenen ja kaitsijan tykö. On merkillistä, että Raamattu puhuu Kristuksesta sekä karitsana että paimenena. Ja Jeesus Kristus oli sekä paimen, hän ymmärsi paimenen hätää, joka on vastuussa siitä, että jokaisella lauman jäsenellä on joka päivä vihreätä ruohoa ja mahdollisuus päästä vesilähteelle. Aivan niin kuin Bushmanin läheteillä on vastuu siitä, että näillä on joka päivä näillä Bushmaneilla sen päivän muona ja vesiannos. Mutta Jeesus tuli myöskin karitsan osaan. Ja sillä tavalla me, jotka olemme paimennettavia, koemme hänet aivan kuin hän istuisi vierellämme. Ja nyt kun Raamattu puhuu meille Jeesuksen Kristuksen sovitusteosta, niin Raamattu murtaa ensin meistä meidän omat luulomme. Voi kun me uskovat, tulemme monta kertaa niin valmiiksi, että me mestaroimme jopa mestariamme. Me kasvamme ja hän vähenee, vaikka hänen tulisi kasvaa ja meidän hävetä. Niin kuin joku poika sen käänsi, meidän tulisi vähetä. Ja tässä sanotaan, me vaelsimme kaikki eksyksissä, niin kuin lampaat. Kukin meistä poikkesi omalle tielleen. Mutta Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntimme. Tämä sana koskee niin jumalattomia kuin jumalisia ja myös pappeja. On muuten merkillistä, että Jesaja tuntuu erikoisesti kohdistavan sanansa kansansa paimenille, niin kuin muutkin profeetat. Esimerkiksi 56. luku jäi 11. Tällaisia ovat paimenet. He eivät pysty mitään huomaamaan. He ovat kaikki kääntyneet omille teilleen. Paimenet. Ja Jesajalla oli huoli uskovista. 57. luku alkaa. Vanhurskas hukkuu, eikä kukaan pane sitä sydämelleen. Seurakuntakin on vastuussa paimenistaan. Taikka Jesaja saattoi huudahtaa, ajatellen itseään, kuka on niin sokea kuin sinun palvelijasi. Jumalan ja ihmisten välillä on ääretön etäisyys. Tuollainen kosminen etäisyys. Sitä ei voida mitata metreissä eikä kilometreissä. Me olemme mieleltämme vieraantuneet Jumalan elämästä. Ja tässä suhteessa tämä sana puhuu uskoville. Ajatelkaa ehkä kaikkein kauneimpia sanan psalmeja on psalmi 119. Jonka viimeisessä jakeessa 176. Se on Raamatun pisin luku. Hurskas rukoilija sanoo näin, minä olen eksyksissä kuin kadonnut lammas. Etsi palvelijaasi. Vain uskovilla on edellytys nähdä, miten kaukana me olemme Jumalasta. Ja siitä syystä tässä sanotaan, me vaelsimme kaikki eksyksissä.
Kun apostoli Paavali puhuu roomalaiskirjeessä ihmisille, hän esittää, että laki on sitä varten, että jokainen suu tukittaisiin ja kaikki tulisivat, koko maailma tulisi syylliseksi Jumalan edessä. Ja hän sanoo siellä 3. luvussa, ei ole ketään vanhurskasta, ei ainoatakaan, ei ole ketään ymmärtäväistä. Ei ketään, joka etsii Jumalaa. Jesaja saattaa huudahtaa, minua he muka etsivät joka päivä. Ei ketään, joka etsii Jumalaa. Kaikki ovat poikenneet pois, kaikki tyynni kelvottomiksi käyneet. On muuten ihmeellistä nähdä, kuinka apostoli Paavali rakastaa tuota sanaa kaikki. Pyysin kerran luennolla oppilailta, että joku heistä laskisi montako kertaa apostoli Paavalin 13 kirjeessä plus sitten hebrealaiskirjeessä, joka ilmeisesti on hänen kirjoittamansa. Montako kertaa siellä on sana kaikki. Ja joku nuori sujautti lapun käteeni ja häipyi näkyvistä. En tiedä tänäkään päivänä, kuka sen oli tehnyt. Yhtä epäilen. Aivan niin kuin piispan tarkastuksessa, kun piispa kysyi, onko seurakunnassa uskovia, niin joku isäntä sanoi yhtä vähän epäillään. Yhtä vähän epäilen. Ja tuossa lapussa luki, sana kaikki on apostoli Paavalin kirjoituksissa yhteensä 464 kertaa johdannaisineen. Kuulkaa, ei Jumala tee huolimatonta työtä. Hän on luvannut täyttää työnsä, jonka hän on meissä alkanut. Eikä Jumala ole puolueellinen. Hän asettaa kaikki samaan asemaan. Parannuksen tulisi siitä syystä aina alkaa Jumalan huoneesta. Kun on kysymys näistä omista teistä, on muistettava apostoli Paavalin sanaa, kun hän sanoo, me olemme hyljänneet kaikki häpeälliset salatiet, emmekä vaella kavaluudessa. Rakas ystävä, uskovana on vaikea olla, kun pitäisi iloita yhdessä totuuden kanssa. Ja löytää aina uudelleen itsestään piirteitä, sellaisia piirteitä, jotka saavat voimaan pahoin, itsekyyttä, inhottavuutta, itsekeskeisyyttä, arkuutta, loukkaantuvaisuutta, itsesääliä, itsensä säästämistä. Me olemme hylänneet kaikki häpeälliset salatit. Tällainen ehdoton sana tulee meitä vastaan. Kukin poikkesi omille teilleen. Oman tahdon tie ei ole Jumalan tie. Sekin on väärä tie. Hebreassa on sanonta, 1000 tietä vie eksytykseen, totuuteen vain yksi. Ja Jeesushan sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä. Vain Jeesus Kristus kelpaa meille tieksi. Kun Raamatussa korostetaan, että Kristus on hyvä paimen, niin kuin Pietari sanoi, te olette palanneet sielujenne paimenen tykö. Tämä johtuu siitä, että esimerkiksi Hesekielin kirjassa on kokonainen paimen luku, joka puhuu Kristuksesta, 34. luku. Ja sen luvun
johdolla ovat juutalaiset oppineet sanoneet, kun tuo luku ilmoittaa, minä herätän heille yhden paimenen heitä kaitsemaan. Nämä oppineet ovat sanoneet, tämä on Messias, joka saapuu Daavidin siemenestä tulleena pelastuksen aikana. Ja kun sitten heillä on keskustelua Messiaasta, heillä on sellainen merkillinen sana eräässä kirjassa, Zoharin loisteen kirjassa, joka on alkujaan miltei Jeesuksen ajalta peräisin. Siinä sanotaan Kristuksesta näin, sinä olet uskollinen paimen, sinusta on sanottu, antakaa suuta pojalle, sinä olet suuri alhaalla, Israelin opettaja ja enkelten, palvelevien enkelten, korkeuden poika, pyhän poika, ylistetty olkoon hänen nimensä ja hänen pyhä henkensä. Ajatelkaa, tässä puhutaan aivan kuin kolminaisuusopista, pyhästä, siis Jumalasta ja korkeuden pojasta ja pyhästä hengestä. Ja samassa puhutaan siitä, että Kristus on tällainen hyvä paimen. Me olemme tahtoneet täällä korostaa sitä, että Jeesus Kristus on Jumala. Ennen aikojen alkua syntynyt eikä tehty isästä Jumalasta. Hän otti miehuuden pyhän hengen kautta ja tuli tänne ihmisen alennukseen. Ja tässä mielessä paimenena hän on ylipaimen, mutta hän on myöskin karitsa. Ajatelkaa Johannes Kastajaa, kun hän Jordan virran äärellä seisoi ja Jeesus lähestyi. Johanneksen evankeliumin ensimmäinen luku kertoo kaksi kertaa Johannes Kastajan sanoneen, katso Jumalan karitsa, joka pois ottaa maailman synnin. Se on sanottu ilmeisesti kaksi kertaa siitä syystä, että tuohon liittyy sanaleikki. Hebrean kielessä nimittäin sana karitsa se ja sana kantaa laseet kirjoitetaan miltei samalla tavalla ja ilmeisesti alkujaan niissä on ollut sama juuri. Ja arabian kielessä sana karitsa hämällä kirjoitetaan aivan samalla tavalla kuin sana kantaa. Katso Jumalan kantaja. Joka kantaa maailman synnit. Jerusalemissa oli kantajien katu. Se oli vaikein ammatti. He kantoivat taakkoja. Jeesus Kristus tuli kantamaan Jumalan karitsana maailman syntejä. Arabeilla on tapana joissakin pohjoisissa heimoissa tehdä niin, että he valitsevat kevät-talvella karitsoimisen aikaan parhaimman karitsan, virheettömän karitsan, ja antavat sille nimen Hämäl Allah. Jumalan karitsa. Ja jos sitten perheessä on sairautta, tuo karitsa teurastetaan ja sen verta sivellään sairaan otsaan. Ja sitten hänen puolestaan rukoillaan. Emme tiedä, kuinka pitkään tällainen tapa on Itämailla ollut. Kuitenkin karitsa kantaa aivan kuin syntejä. Ja karitsa teurastettiin aina, kun tehtiin rauha eri heimojen välillä.
Se toimi tuollaisena yhteysateriana, niin kuin tänäkin iltana. Katso Jumalan karitsa. Ja hänestä sanotaan, hän on ääneti keritsijänsä edessä, syyttäjiensä edessä. Entä jos Jeesus Kristus ei olisikaan ollut ääneti oikeudenkäynnin aikana? Jos hän olisi puhunut, häntä ei olisi voitu tuomita, sillä kukaan ei voinut osoittaa hänessä mitään virhettä ja vikaa. Mutta hän oli ääneti siksi, että hän oli valmis uhraamaan itsensä. Ehkä te olette nähneet, kuinka karitsa on ääneti keritsijänsä edessä. Kyllä minä muistan maalta pikkupoikana sitäkin katselleeni, kun keritsimellä kerittiin lampaita. Ja jos sitten tuli vikapisto ja leikattiin pikkusen nahkaakin, josta verta tirskahti, niin tuo lammas pikkusen vain värähti. Pikkusen vain värähti, ei ääntäkään. Jollakin tavalla Jeesuksen Kristuksen lähellä kokee pyhää hiljaisuutta. Tuollaista sielua hoitavaa hiljaisuutta, josta kaikki inhimillinen melu ja hätäily on poissa. Jeesushan sanoi, oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltäni, niin te saatte levon sieluillenne. Hän oli ääneti. Voi kun mekin oppisimme vaikenemaan. Kuulkaas, puhumisen oppii 2 vuodessa normaali ihminen, mutta vaikenemiseen 100 vuotta ei piisaa. Puhuminen on usein heikkouden merkki. Jeesus Kristus väkevä osasi vaieta. Mutta hän on viaton uhri karitsa. Kun temppelissä papit uhrasivat, he aina tarkastivat uhrieläimet. Niissä ei saanut olla mitään vikaa. Ja on merkillistä nähdä, että kaikki todistivat Jeesuksesta, että hänessä ei ollut mitään vikaa. Kukaan ei voinut näyttää häntä syypääksi syntiin. Juuri siinä mielessä Jeesus Kristus kelpaa syntiuhriksi. Jos hänessä olisi ollut yksikin synti, jotakin itsekästä, hän ei olisi kelvannut maailman syntien sovittajaksi. Juudas sanoi aivan oikein, minä kavalsin viattoman veren. Syvimmässä mielessä tämä on totta. Jeesus Kristus oli synnitön. Ehkä hänen verensäkin oli tosiaan viaton. Hän syntyi pyhän hengen kautta. Toisin sanoen hän ei saanut isän puolelta ihmissuvussa olevia rasitteita ja verenvikoja. Mutta toisaalta hän syntyi neitsyt Marian kautta. Hän puki päällensä ihmisyyden ja hän oli kaikessa kiusattu, mutta kuitenkin ilman syntiä. Tässä mielessä hänen verensä oli viaton. Ja kun Raamatussa puhutaan verestä, on hyvä muistaa, että Itämailla on aramean kielessä, siis Jeesuksen varsinaisessa äidinkielessä, sanonta dammin tarteimas maa. Verellä on 2 merkitystä, maksu ja veri. Kun me maksoimme tulleja, niin me maksoimme käytännössä verta tullille. Kun me annoimme Jerusalemissa lapsille
taskurahaa, niin me annoimme verta taskuun. Siis veri oli maksuväline. Verisissä synneissä tarvitaan verinen sovittaja. Ja kun olemme verisesti rikkoneet toisiamme vastaan, vain Jeesuksen Kristuksen veri voi pyyhkiä meidän syyllisyytemme. Pahimmista rikoksista vaadittiin syyllisen veri. Mutta Jeesus Kristus, tämä syytön uhrikaritsa, uhrasi itsensä meidän puolestamme. Ja Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntimme. Nyt ystävät, joskus on sellainen tunto, että me etsimme aivan kuin tikulla syntejä itsestämme ja toisistamme. Kukas riittää, kun tuomme syyllisyytemme Jumalan eteen ja sanomme ne kaikkein pahimmat? Ja ne pienet asiat, ne ovat useinkin kiinni, aivan kuin kasvissa voi olla kiinnikkeitä, sairaudella voi olla kiinnikkeitä. Nuo pikkuasiat ovat kiinnikkeillä kiinni siinä suuressa lankeemuksessa. Meillä saattaa olla sellainen perusvika, jota pitäisi hoitaa. Jumala ei ole pikkumainen. Hänellä on avara sydän. Hän on suurempi kuin meidän sydämemme ja tietää kaiken. Ja meidän tulisi siinä mielessä ikään kuin palauttaa tuollainen raitis syntikäsitys seurakunnan pariin. Riittää, kun tuomme pahimman asian. Ja riittää, kun tuomme itsemme. Riittää, kun tuomme syyllisyytemme sellaisenaan. Ja Jeesuksen Kristuksen veri pesee kaiken. Aivan niin kuin surfissa tai mitä kukin käyttää, ei kukaan mene edes katsomaan sitä, lähteekö joku pieni pläntti pois vaatteesta. Pesuaine pesee kaiken. Ja me saamme luottaa siihen, että Jeesuksen Kristuksen veri, viaton veri, sovittaa meidän veriset rikkomuksemme tänäänkin. Vanhassa testamentissa korostetaan sitä, kun kerrotaan, mitä suurena sovintopäivänä piti aina tehdä. Ylimmäinen pappi puhdistautui ja sitten hän meni kaikkein pyhimpään. Ja hän toimitti ensin itsensä puolesta ja perheensä puolesta ja sitten koko seurakunnan puolesta sovituksen. Itsensä ja perheensä ja koko seurakunnan puolesta. Ja sitten kerrotaan tällä kolmannen Mooseksen kirjan 16. luvussa. Ja Aaron laskekoon molemmat kätensä elävän kauriin pään päälle. Ja tunnustakoon siinä kaikki israelaisten pahat teot ja kaikki heidän rikkomuksensa, olipa heillä mitä syntejä tahansa. Ja pankoon ne kauriin päälle ja lähettäköön sen sitä varten varatun miehen viemänä erämaahan. Me saamme lukea Jeesuksen Kristuksen päälle kaikki syntimme ja pahat tekomme, olivat ne mitä tahansa. Olivat ne mitä tahansa. Siitä on kysymys. Mutta tässä on myöskin niin sanottu sitä varten varattu mies, Ishaiti, hebreassa. Mies, joka sai hyvin vaikean tehtävän. Kun ylimmäinen pappi oli tuon syntikauriin päälle lukenut kaikki kansan synnit, tuo mies joutui viemään tämän syntikauriin erämaahan Asaselin laaksoon, jossa hän työnsi sen sinne laaksoon niin, että se ruhjoutui ja kuoli sinne.
Hän vei synnit Israelin leirin ulkopuolelle. Ja kun hän tuli sieltä takaisin, ylimmäinen pappi rukoili koko ajan kaikkein pyhimmässä. Ja kun hän tuli sieltä takaisin, silloin hän toi sanoman, se on täytetty. Mutta tuo tehtävä oli niin hirvittävä, koska kansan syyllisyys oli niin suuri. Että joku juutalainen kirjailija on kertonut, että kerran olisi käynyt niin, että kun valittiin vanha ja jo sairas mies, joka todennäköisesti kuolisi samana vuonna, sillä ei hän kuitenkaan jaksaisi kestää kauan tämän tehtävän jälkeen. Niin tuo mies lähti viemään syntikaurista erämaahan. Ja miten ollakaan tuo kansan synti, joka painoi kaurista. Kaikki se saatanallinen voima, joka oli ikään kuin laskettu tuon syntikauriin päälle, se alkoi vaikuttaa. Ja vähitellen kävi niin, kun he tulivat erämaahan, että tuo mies käveli nelinkontin ja kauris kahdella jalalla. Ja niin kauris työnsi tuon miehen sinne laaksoon, jossa hän ruhjoutui. Ja sinä vuonna ei tullut temppeliin sanaa, se on täytetty. Olkoon, että tämä on vain kertomus. Kuitenkin on hyvä muistaa, että Jeesus Kristus oli sekä syntikauris, että sitä varten varattu mies, että hyvä paimen. Hän on tehnyt kaiken meidän puolestamme. Ja nyt synnin sovittamisessa oli tärkeää tämä, että tämä syntikauris sai surmansa. Ja toisaalta, että hänet vietiin leirin ulkopuolelle. Ja samalla tavalla, kun me saamme synnit anteeksi, synti ja katkeruus ja väärämielisyys ja viha täytyy poistaa perheestä. Meidän tulee antaa toisillemme sydämestämme anteeksi. Kun Jeesus Kristus sovitti synnin, hän tahtoi myöskin poistaa synnin israelilaisten leiristä. Ja tässä mielessä hebrealaiskirje sanookin 13. luvussa, jakeesta 12. Sen tähden myös Jeesus pyhittääkseen omalla verellään kansan kärsi portin ulkopuolella. Niin menkäämme siis hänen tykönsä ulkopuolelle leirin hänen pilkkaansa kantain.